hyvästä pelistä. Miten vakuuttava nämä sitoskaalteet? Mun mielestä on hieno tapa. Mun mielestä alun jälkeen, ekan puolen jälkeen. Niin tai saatiin se maali siihen kuitenkin suht nopeasti ja sitten saatiin toinen maali, niin pystyttiin rakentamaan itseluottamus nousi koko ajan pelin paremmin. Alku oli ehkä snadisti nihkeä taas, mitä tässä on ollut koko alkukausi kotipeleissä varsinkin, että vielä olisi muutenkin meidän helppoa. Mutta sitten noin maaleja muodossa noin lukot alkoi niin huomautua ja sitten koko ajan se peli haastuu ja muutti paremmassa. Miten hyvin tässä toteutui nämä Lehtosuon teesit maltista ja rohkeudesta oikeaan aikaan pelitasolla? No ihan hyvin mun mielestä. Kyllä vaan ajatukset koko ajan näkyy enemmän. Sekä hyökkäys- ja puolustussuuntaan. Viisi peliä Bormukan ja 5-0 peliä. Se oli niinku hyvä mahdollisuuden voittaa näitä matseja. Sitten kun me ollaan puolustussuuntaan tasapainossa, niin sitten kun me lähdetään hyökkäämään. Ollaan ehkä kans oikein meistä, me ollaan vaarallisempia. Ja sitten on semmoista helppoa syöttö peliä, että ei niinku mun mielestä tänään sit lopussa näky se, että me ei mietitty pahoin, vaan se oli tullut selkärangaista luonnosta, me ollaan syöttö. Mennyt aikaisemmin. Sitten pidetään palloa tarpeeksi pitkään, niin sitten jossain vaiheessa aukeaa se. Miten tää Lehtosuon pelitapa on vaikuttanut sun omaan peliin? No positiivisesti, että kyllähän Bono on tuttu homma ajoilta jo ja niin kuin. Mä oon joukkueesta kans vähän myöhemmin, että kyllä niinku, vaikka on pieni tauko hongaa, jos niin kyllä tosi niinku tuttu pelityyli ja sopimus hyvin. Ehkä sanoin, että Bono oli se coach, joka nosti niinku liigarinkin mukaan aikana ja niinku, sieltä on kuitenkin saanut paljon vaikutteita. Hyvin sopii. Miten tuttuja ne asiat on nyt? Mitä Bana kertoo joukkueelle, että on tuttuja hommaa ja onko uutta? Totta kai paljon uutta kanssa, mutta ehkä ne perusfilosofiat on. Ne tukijat on samat aikaisemmin. Totta kai Banakin on tosi näkevä coach, että koko ajan pilkuttaa ja kehittyä. Paljon uutta, mutta myöskin paljon vanhaa. Miten hyvä peli tämä oli sinulta? Kaksi syöttöä ja maali vielä. No kyllä mä oon tyytyväinen tähän matsiin, että niinku, kyllä noin niinku onnistumiset luokkii itseluottamusta sitä kautta. Peli paranee, että kyllä mä oon tyytyväinen. Siinä toisessa syötössä niin sulla oli tavallaan vetopaikka, mutta päätit sitten vielä syöttää Alholle. Oliko se selvä, että sä toimit niin vai mitä sä ajattelit sen? Miten se tuli? No en mä hirveästi miettinyt. Tästä tulee aika selkeä. Niko on ollut ja syötin sinne. Sitten Niko viimeisteli kysyä, että mä olin tullisilta. Kerro siitä maalista vielä, sitten, minkä teit. Mä sain Sebut syötöä vähän vaikein. Sitten vähän taistelin pallon kanssa ja sain se jotenkin tökättyä sitten topparin yli ja sitten pääsin nokikkaan ja veskakkaan ja pieni veto harhautuksen sitten tyyliin. Oli aika näyttävä maali, oletko sä tehnyt aiemmin tuollaisia, tuleeko mieleen? Kyllä mä treenasti paljon, mutta ei peleissä paljon tullut, että ihan kiva, että sä siirrytty tai vielä. Hyvä, kiitos paljon. Kiitos.